Morjesta. Olisi uutta 3D-skanneria Crealityltä testissä. Eli mulla oli aikaisemmin CR-Scan Lizard ja nyt mä hommasin tuon Ferretin. Eli mulla se vanha, se oli tietokoneella tai läppärillä tai mulla semmosella toimiva, niin tämä toimii puhelimella tämä Ferretti. Eli tämä on tosiaan huomattavasti mobiilimpi versio siihen aikaisempaan verrattuna. Lähdetään täällä tekemään testiskannausta. Tää itse skanneri on tämmönen kohtuu pieni laitos. Puhelin tulee tähän kohtaan ja tässä on akku tässä varressa tuolla. Tuosta saa ladattua. Ja tässä on kaapeli, tämä tulee puhelimeen ja toinen pää tulee tänne akkuun kiinni. Ja tuossa on toinen johto myös, että saa tietokoneen sentään yhdistettyä, jos haluaa. No joo, eli kytketään tää skanneri tänne puhelimeen. No niin, ja nyt se avautuikin heti tähän tämä jo. Eli tää on Creality Scan nimellä tää appi, mitä tässä käytetään. Tää näkyy jotain mun skannauksen, mä tuossa tein testiskannauksen tuossa aikaisemmin jo, niin ihan hyvältä tää vaikuttaa ja siis huomattavasti parempi kuin se Lizardi, kun ainakin niin tämän käytettävyyden osalta tällä puhelimella. Mutta juu, laitan täältä vaan asetukset suurin piirtein järkeviksi. Eikä täällä pitää laittaa koko. Laitetaan tuosta tuo iso koko, large. Tuo on aika iso kumminkin tuo. Sitten geometria vai tekstuuri, laitetaan geometria. Sitten nopeus, laitetaan nopea. Tässä olisi nopea tai hyvä laatu, mutta laitetaan tuo nopea mieluummin. Ja sitten on väri vai ei väri, niin antaa tuon värin tuossa nyt olla. Ja täältä vaan new scannia laitetaan. Tää on kohtuu yksinkertainen homma. Eikä mä tästä nyt katson jo. Täällä on nämä asetukset täältä näin, niin meitä voi säätää tai pistää automaatille. Tänään toimii ihan hyvin automaatilla ainakin, mitä mä tässä on testannut. Jos nyt onkin jo vähän niin kuin hämärää jo, niin tää exposure, se voi pistää täysille, niin saa vähän niin kuin saa pikkasen ainakin omasta mielestä paremmin kuvattua tämmöisiä mustia kohteita. En mä tiedä, onko se nyt niin merkitystä. Mutta juu, lähdetään tästä testaamaan. Vaan laitetaan vaan starttia ja täältä saa pois ton pöydän tuosta ton taustan näkyvistä, kun on suora tausta, niin sen saa tästä pois. Kokeillaan vaikka, että laitetaan tuo tausta pois näkymästä kokonaan, niin katsotaan miten tämä toimii. Otetaan tuosta vaan starttia. Eikä mulla tässä nyt on perfect, eli oikea etäisyys tuosta tulostettavasta kohteesta, tai siis kannattavasta. Eli tarkoitushan tässä on tulostaa tämä. Mä skannaan tämän, sitten mä tulostan tämän. Eli tämä on just sama kappale, minkä mä silloin tein sillä Lizardilla. Eli tämä on mönkiä puraläppä. Tuommoinen lokari. Tämän tästä vaan nopsasti skannaa. Ja katsotaan, että minkälaista jälkeä tällä saa aikaiseksi. Eli se Lizardilla oli semmoinen ongelma, että tässä on nyt tämä geometria valittuna. Mutta se skannaus ei toiminut siinä oikealla geometrialla niin kuin oikeastaan mitenkään. Eli oli pakko käyttää, tämä ei tässäkin ole vähän samaa ongelmaa näköjään, että tämä lähtee aika herkästi näin hakemaan noin. Mutta sillä oli pakko käyttää tekstuuria, että saa edes jotain skannattua.
Mutta tämä niinku näyttäisi toimivan paremmin. En tiedä sitten. No niin, sitten kun tää on hyvä, niin sitten vaan nextiä. Sitten optimointi. Tähän optimointiin nyt ei mene hirveän kauaa, koska nuo frames tuo lukema on aika pieni, koska tässä ei sitä taustaa nyt näkynyt. Eli me tehtiin tämä testi nyt ilmaista taustaa. Tehdään toinen testi taustan kanssa. Se on huomattavasti hitaampi tyyli, mutta niin tulee yleensä parempi tuo skannausjälki sitten. Tässä on se ongelma, kun tämä hommaa tekee, niin pitäisi saada nostua ilmaa tämän, mitä tässä nyt skannata, koska se voi jättää just nuo, mitkä osuu tähän tavallaan tasoon, mikä tässä on taustalla. Se leikkaa niitä palaa pois niistä. Joku ihan pienet palat, niin kuin tässäkin mun mielestä näkyy tuolla jo, että se vähän leikkaa sitä niin. Se toinen ei leikkaa yhtään, kun tekee, että se skannaa se ton pöydänkin tähän sitten mukaan, mutta siinä taas sitten on editoinnissa huomattavasti kovempi homma. Akkua tämä kuluttaa huomattavasti tämä skannaus, eli nytkin oli mennyt 10% jo akusta, puhelimen akusta. Tässä ne on täydet täällä. Tässä itse. Tässä tänä Ferretin akussa. No niin, täällä nyt nähdään. Tämä on nyt kohtuu siisti. Tää skannaus. Tässä ei ole niinku mitään hirveätä siivottavaa. Eli tuolta vaan ja tuolta otetaan nuo ylimääräiset pois. Ja tämä on oikeastaan niinku tässä jo, että tästä nyt ei ole hirveästi mitään niinku ihmeempää hommaa. No täällä on vähän jotain rösöä näköä täällä. Kun täältä katsoo, niin täältä voisi vähän ottaa pois. No niin, nyt se on ihan hyvä. Sitten vaan jatketaan, eli laitetaan täällä tuo complete. Ja täältä me halutaan ottaa oikeat valinnat, eli hole fillingi on, glosure off ja formatti STL. Sitten vaan nextia. Sitten meshingi. Tähänkään nyt ei mene kovin kauan. Kun tämä frameja on vaan tuo 352, niin se nopeuttaa huomattavasti tämä hommaa. Jos tuossa on joka tuhansia, niin tähän menee ikuisuus tähän hommaan. Näin puhelimella, kun siinä menee tietokoneellakin hetki, että se tekee se. No juu, sitten vaan nextiä. Nyt tähän laittaa värit. Niitä me ei kyllä tarvittaisi tulostukseen, mutta no. No niin, ja semmonen tuli ihan hyvän näköinen palikka. Itse asiassa tämä taustakin on tosi hyvän näköinen, kun verrattuna siihen, että lisarilla tuli, niin tämä on huomattavasti paremman näköinen jostain syystä. Juu. Done. Sitten tämä toinen testi tämän taustan kanssa. No joo, tämä skannaus oli huomattavasti parempi. Tai siis ei tullut sitä loose trackingia ollenkaan, kun tämä näkyy tästä tämä tausta. Eli mä en tehnyt sitä automaattista taustan poistoa tästä näin, niin skannaus onnistuu huomattavasti helpommin, mutta tässä on sitten se ongelma, että joutuu tehdä huomattavasti töitä ton taustan poisto eteen. Koska toisella se oli paljon helpompi, kun se tavallaan oli suurimmaksi osaksi poissa tuo tausta tosta. Mutta juu. Ja tosiaan tälle pitää olla aika järeä puhelin, eli tämä on S21 Ultra. Eli pitää olla niinku aika uusi puhelin, että tämä toimii tämä Ferretti kunnolla. Ja tähänkin optimointi on mennyt aikaa nyt ainakin 5 minuuttia jo. Eli tämä on sen skannauksen jälkeen se toinen vaihe. Sieltä tulee vielä muita vaiheita, eli tämä on aika niinku hidasta. Eli
saisi olla vielä tehokkaampi puhelin. Eli jos vertaa siihen Lizardiin, mikä mulla oli, niin se oli niin nopeampi, mutta sehän oli tietenkin tietokoneella ja mulla on aika kohtuutehokas kone, niin eihän tämä puhelin ole mitenkään verrattavissa siihen. No niin, eli tässä nyt nähdään tämä ongelma, eli tämä on melkoinen homma, tämä pohja tästä saa nyt poistettua, tai tämä pöytä nyt tässä tapauksessa, eli tästä pitää tavallaan kumittaa vaan kaikki tämä ylimääräinen pois. Skannaus siis näin onnistui paljon paremmin, mutta tässä on aika paljon enemmän hommaa tässä tämän skannauksen putsauksessa sitten kumminkin. Että onko tämä loppupeleissä sitten parempi vai huonompi tapa, niin siitä en osaa sanoa. Mä nyt en yritä tätä hirveän tarkasti tehdä tässä vaiheessa vielä. Mä teen sitten koneella tää. Sitten paremmin. No niin, tässä oli huomattavasti kovempi homma. Saada tämä suhteellisen hyväksi tehtyä. Vertaa tuohon aikaisempaan, mutta ihan hyvästä tuli. Sitten vaan complete. No niin, ja tässä näkyy nyt tämä. Ihan hyvän näköinen. No joo, sitten vaan käännetään tämä palikka toistepäin ja tehdään kuvaukset ja sitten mä koneella sitten nuo yhdistää. Sitä tällä puhelimella mä en varmaan pysty tekemään. Ja sitten voisi kokeilla sitä tekstuurikannausta kanssa, että miten tällä toimii. Mutta mä kannan nyt tuosta äkkiä ja kokeillaan sitten sitä tekstuurihommaa. No joo, tehdään tämä tekstuuritesti. Eli me tehtiin geometrialla. Otan tähän nyt tää tekstuuri. Ja katsotaan miten se vaikuttaa. Tuo high quality, sitä ei kannata oikein puhelimella käyttää, kun se on niin törkeä hidas. Ja tuo fast on melkein pakko käyttää. En tiedä, jos olisi joku Samsungin S23 Ultra, niin ehkä sillä voisi toimia tuo high quality paremmin, mutta ei tällä S21 Ultralla ainakaan vielä ole tarpeeksi hyvä. Okei, on tuo tekstuuria, että miltä tämä vaikuttaa. Eli periaatteessa tällä tekstuurilla mä jouduin sen Lizardin kanssa kuvaamaan kaiken. Koska se ei jostain syystä vaan toiminut. Se geometria, että se koko ajan tuli se loose tracking. Lost tracking, mikä se tuli? Lost trackingkin varmaan taisi olla. Se tuli aina, niin tällaista ei tullut. Itse asiassa tämäkin vaikuttaisi ihan hyvältä. Itse asiassa tämä tekstuurikin toimi tosi hyvin näköjään. Tämä tekstuuriskannaus. Vaikutti yllättävänkin. Tämä on tosinkin hyvän näköinen oikeastaan. Mä olisi voinut vähän korkeammalle laittaa tuon näköjään. Mulla on täällä vaan tommonen teippirulla. Saisi olla vähän korkeampi tuo korotus, niin olisi jäänyt tuo koko homma tähän skannaukseen, mutta no ei se nyt haittaa. Mutta juu, mennään seuraavaksi koneelle katsoa että miltä nämä meidän skannaukset nyt vaikuttaa ja miten me saadaan sitten tulostettua. No niin, täällä meillä näkyisi nämä meidän skannaukset.
5 kappaletta niitä nyt tuli yhteensä, eli tässä on niin kuin 2 eestä, 2 takaa ja sitten 1 oli se tekstuuri. No, 4 oli geometria ja 1 oli tekstuuri. Skannaus. Eli tästä nyt nähdään, että nämä on aika niinku hyvin onnistunut nämä kaikki. Ja näissä ei ole niinku, näistä nyt osasta puuttuu palaa täältä. Mutta katsotaan nyt, jos me otetaan 1 tästä niinku työ alle ja me käytetään pelkästään sitä, koska ei me tarvita kuin 1 tällainen vaan kumminkaan loppujen lopuksi. Kun me saadaan se paksuus kumminkin itse määritettyä sitten ja sun muuta, että katsotaan mikä näistä nyt on parhaan näköinen, eli tästä puuttuu pala, tuolta puuttuu pala. Ja tuo nyt olisi niin kuin ehjää. Tässä olisi 3 niin kuin aika ehjän näköistä nyt. Mutta mistä näkyy parhaiten muoto? No mä sanoisin ehkä, että jompikumpi näistä kahdesta. Eikä tuokin on vähän niinku epäselvä tuo ulkoreuna. Toki tollakaan nyt ei periaatteessa ole merkitystä. Mutta juu, näistä jompikumpi. Tämäkin on tuolla vähän niinku epäselvä. Tässä on niinku selkeimmät nämä rajat. On niinku tässä, eli otetaan tämä nyt työ alle. Elikkäs tätähän me ei pystytä tulostamaan suoraan. Eli no voidaan me kokeilla mitä tässä tapahtuu, kun tää on takana vähän rössöä, mutta nuo saa kyllä pois että ei tuo haittaa. Eli tässä on nyt sellainen juttu, eli kun tämä olisi kannattu, tämä on ihan älyttömän ohut tämä kerros. Ja jos me tämmöistä yritettäisiin niinku tulostaa, niin tää lukee, että on niinku tyhjiä kerroksia, että ei ole niinku mitään. Eli tämä on liian ohkainen tulostusta varten. No, täältä tämä on tosiaan se Orca Slicer, tämä on tosi hyvä. Tätä voin suositella kaikille. Eli täällä on tämmönen kuin Fix Model. Eli tämä toimii joskus näille näin, että se niinku tekee näistä niinku tulostettavan, tää Fix Model. Tämä on näköjään se meidän eka skannaus, mikä me valittiin. Mutta katsotaan mitä tässä nyt tapahtuu. No niin, nyt tämä olisi niinku tulostettavissa, tämä näin. Mutta kattokaa, tästä tulee tämmöistä niinku ongelmaa, kun se tämä sen tekee se automaattikorjauksen. Eli tämä ei oikein niinku ole hyvän näköinen. Tämä pohjapuoli on ihan tällainen. Tällä nyt ei periaatteessa mitään väliä, vaikka se olisikin tämmöinen, kun ei tuu näkymään mihinkään. Mutta kattokaa tätä ulkopuolta. Tuossa on tollanen noin. Ja täällä on muuallakin vähän ongelmaa. Mutta nämä nyt, tämmönenkään ei periaatteessa haittaisi mitään, että tuonkin saisi korjattua. Että ei siinä mitään. Mutta me heitään tämä toiseen ohjelmaan ja katsotaan mitä me täällä keksitään. No niin, nyt me ollaan tässä Autodeskin Mesh Mixerillä. Eli me tehdään tästä meidän skannauksesta vähän paksumpi ja muutenkin parempi. Elikkä tämä on nyt tosi ohkainen. Tämä meidän skannaus, me otan tästä tehdä paksumpi. Elikkä me otan tehdä tämmönen homma, eli valitaan tää nyt kokonaan, eli selekti. Kaikista helpoin on painaa kontrollia ja plus A, eli nämä yhtä aikaa. Eli valitaanko homma tästä näin vaan. Sitten mennään tänne edittiin ja täältä extrude. Eli tämä nyt tekee sen, että tämä muuttaa tämän paksuutta. Tänne pitää muuten vaihtaa normaali. No niin. Sitten me halutaan katsoa kumpaan suuntaan me halutaan venyttää tätä offsetista, eli ei näin päin, vaan just toistepäin. Eli me halutaan tänne saada miinusta, mikä olisi hyvä paksuus, joku 3 milliä esimerkiksi on ihan hyvä. Eli otetaan tänne vaan
-3. Noin, nyt sillä on -3. Eli tämä nyt materiaalivahvuus on semmoinen 3 milliä nyt. Sitten on täältä maksimaaliselle density ja hardeni vaan. Sitten hyväksytään. No niin, nyt meillä on tämä tulostuskelpoinen, tämä meidän hommeli, mutta mä haluaisin tätä kyllä niinku vähän tästä niinku fiksata, eli tää on vähän tämmönen, no sanotaanko näin, että rajun näköinen. Katsotaan nyt miltä tää näyttää, että pitääkö meidän tämähän on niinku kolmioista kasautunut tää meidän skannaus. Mä katsotaan tätä nyt eli laitetaan täältä päälle tuo Fireframe, tämmönen. Eli tää näyttää nyt täältä, eli tästä kolmioita nyt on aika hyviä, eli ne on aika pikkusia nuo kolmiot. Ja tämä nyt riittää tähän meidän hommaan ihan hyvin nuo tommoset jo. Tätä voisi tehdä vähän tarkemmaksi, kun tästä tätä edittiä ja sitten remes. Siitä saisi pikkasen vielä paremman, mutta en mä usko, että me nyt tarvitaan tämän paremmaksi nyt tällä kertaa kumminkaan. Elikkä me halutaan täältä saada nuo kaikki ylimääräiset, mitä kaikkea tää nyt onkaan, niin pois. Laitan tätä vähän pienemmällä, ettei ole hirveän kokoinen tää. Elikkä lähdetään tästä poistaa kaikkia tommosia ylimääräisiä, millä nyt ei tee mitään. Elikkä täältä vaan hiiren vasen näppäin pohjaa ja lähdetään vetää tämmöistä ylimääräistä muotoa pois, niin kuin tosta vaikka tommonen pala pois, sitten edit ja sitten vaan discard, tai sitten voi painaa X vaan näppäimistöstä. Noin. Ja tehdään täällä niinku kaikki nämä ylimääräiset rösöt pois tällä samalla tyylillä vaan. No niin, nyt alkaisi olla aika hyvä. Vähän jotain pientä virhettä siellä on, mutta tuo nyt ei haittaa tässä vaiheessa. Sitten seuraavaksi pitäisi tätä vähän yrittää optimoida niin kuin vähän paremman näköiseksi. Katsotaan sitä seuraavaksi. Aloitetaan nyt sillä, että mennään tämmöiseen kuin editti ja täältä tehdään tämmöinen kuin make solid. Eli tämä tekee tästä meidän palasta tämmöisen ns kiinteämmän, niin kuin näkyykin, tästä tuli heti tämmöinen kiinteämmän näköinen. Meillä on asetukset vaan aika lailla pielessä, vaihdetaan asetuksia vähän paremmaksi. Täältä näin, niin katsotaan mitä tapahtuu. No nyt tää oli huomattavasti paremman näköinen. Otetaan mesh densityä vielä täysiä tuolta ja päivitetään. Nyt se näyttäisi ihan niinku ehjältä. Kyllä. Elikkä sitten ota päätä pois näkymään tuo. No niin, näin. Nyt se näyttää vähän järkevämmältä. Elikkä nyt tää näyttää niinku ihan jo, no siitä niinku periaatteessa miltä kuuluukin näyttää. Elikkä me pitää vähän vielä tehdä tänne smoothingia, elikkä me halutaan saada näitä kaikkia resoja tätä pois ja sun muita vähän niinku tasotettua. Kaiken maailman pikkuvikoja, mitä tää nyt onkaan, niin kokeillaan noita saada tuosta pikkasen vielä korjattua. Eikä siinä nyt ei ole mikään hirveä työmaa kumminkaan. Eikä tähän voi tehdä aika monella eri tavalla. Mutta tää sculppi-työkalu, tämä on aika niinku yksinkertainen. Otetaan tämä näin. Ja täältä valitaan jotain sopivaa työkalua, mitä me halutaan käyttää, että mikä tähän nyt voisi toimia. Täällä on vaikka flatten, eli tää niinku tasoittaa. Ja täällä on tommonen esimerkiksi tämä robust smoothi tästä. Valitaan tämmönen ja otetaan tätä koko vähän isommaksi. Tällä pystyy hyvin kokeilemaan, mitä tää niinku tekee tämmönen näin. Ottaa vähän strengthiäkin lisää.
Eli tällainen, kun tekee vaikka tällä vaan nopeasti näin, niin tää on jo heti huomattavasti tasaisen näköinen tää reuna tästä. Niin kuin varmaan huomaat, että se ei lähekkään niin rösöinen. Tähän saa periaatteessa tälläkin ihan smuuttattua vaan näin, jos tahtoo, niin saa tehtyä ihan tasaisen tästä. Tässä vaan menee vähän aikaa, mutta saa tehtyä ihan nätin näköisen. Ja toinen vaihtoehto on valita täältä, eli taas tällä Select-tuulilla, miten me halutaan valita täältä. Ajan tätä reunaa tästä. Oho, sä voitti vähän liikaakin nyt tuolta. Valitaan pelkästään tätä reunaa tosta. Noin, me voidaan tälle tehdä tämmöstä kuin Deform, jotain tässä Smoothia. Tässä on nyt näitä vaihtoehtoja aika paljon, minkä näköistä voi tehdä, mutta katsotaan mitä vaikka tämmönen tässä tekee. Näin. Ja tästä tuli niinku aika paljon paremman näköinen jo heti niinku kertaheitolla. Eikä tää on periaatteessa jo ihan niinku tulostettava periaatteessa kun tekee näin. Kokeillaan vaikka jotain muuta vielä. Eli laitetaan tosta takaisin, niin takaisin pääsee kun painaa Ctrl ja sitten Z:aa. Niin laitetaan tästä vaikka tää tuolta oikein kunnolla. Noin. No niin, nyt se on aika tasainen näköjään joo. Mut siis tosiaan tämä on nopeampi kuin sitä smoothingin käyttö tähän tasoittamiseen kuin tuo mun alkuperäinen, mitä mä näin tuossa ekana näytin. Tällä se kannattaa tehdä, jos haluaa nopsasti tehdä, niin noin vaan. Mutta juu, mä teen tästä tämän nyt valmiiksi ja katsotaan sitten mitä tehdään seuraavaksi. No niin, nyt tää on vähän paremman näköinen taas joo. Tämmönen yksi kulma täällä mua vähän harmittaa, eli tuo pitäisi olla niinku vähän vino, eli tästä niinku puuttuu pala tästä näin kokonaan, en tiedä minkä takia. Jotenkin se siihen skannaukseen jotenkin osunut. Laitaan tohon vähän lisää matskua tonne välille. Eli tätä skulppia vaan ja otan vaikka tällä ravilla. Raava tai tuo inflate on toinen, mitä voisi käyttää esimerkiksi tähän. Otan tuo raava tosta. Kokeillaan tätä tästä vetää vähän. Juu, heti näyttää paremmalta. No ja sitten vielä vähän lisää. Nyt se varmaan onkin siinä kunnossa jo. Eikä tuollainen homma piti tehdä vaan, niin otan vähän tuosta parantelevia, että on paremman näköinen. Ja tuolta piti ottaa vähän. Mä otan piksen tuohon kohtaan lisää, mutta mä otin vähän sitä poiskin sitten ja pitää tehdä taas se solidi tästä näin, että ei ottaa sisään ota reikää. No joo, kai tää nyt mulle kelpaa. Ei tää nyt ihan täydellinen oo, mutta aika hyvän näköinen. Paljon paremmin kuin se lähtötilanne joka tapauksessa. Nuo reijät tosiaan 1, 2, 3, 4, 5. Yksi tuohonkin 6. Oli jossain tuollakin reikä vielä. 7. Nuo reijät pitää tuonne tehdä vielä. Mä teen ne jossain varmaan Tinkercadista tai jossakin muualla, että saa ne oikeaan kohtaan, kun se on vähän helpompi käyttää mulle kuin vaikka tällä. En mä tiedä saako täällä tehtyä edes reikiä semmoisia kunnollisia. Kai tällä saa, mutta en ole ikinä yrittänyt edes. Mutta juu, jatketaan tästä kohta. Tosiaan ennen tallennusta kannattaa mennä tänne Analysis. Ja täällä on tämmönen kuin Inspector. Ja tää niinku korjaa automaattisesti kaikki tämmöiset virheet, mitä täällä on.
Laittaa tästä vaan, että auto repair. Noin, niin se korjasi nuo ongelmat, jos tässä jotain ongelmia on. Ja sitten voidaan tallentaa täältä vaan exporttia. No joo, tässä olisi tämä valmis tuotos. Ei tämä nyt ihan täydellinen ole, mutta kyllä nyt tämä tähän mun käyttöön ihan kelpaa tämmönen. Se ihan mielenkiintoista. Mä etin tän mun vanhan skannauksen, sillä tämä oli sillä Lizardilla tämä skannaus. Siinä tosiaan oli se ongelma, että se teki aina tän pohjan tämmöiseksi pakosti. Et se niinku tavallaan, mä en tiedä mikä siinä oli siinä. Se oli varmaan siinä Crealityn siinä omassa ohjelmassa siinä jotain, kun se teki tämmöisestä aina tämmöisen tavallaan flatti pohjaseen, en tiedä minkä takia, mutta se teki vaan. Tai eihän tämäkään niinku huonon näköinen ollut, mutta en mä tiedä huomaatteko tästä eroa. No täällähän näkyy tää pituus, tämähän oli noin sentin liian lyhkäinen, vai onko puolitoista senttiä tai jotakin. Täällä on 393 tää mitta. Vertaan tähän toiseen 415. Eli mä en oikein tiedä mikä ongelma siinä oli siinä Lizardissa, mutta se jätti nämä kaikkiaan liian lyhyiksi kaikki nämä mitä skannasi, ne oli liian lyhyitä. Jotenkin se ei niinku, se on just sitä trackingin ongelmaa justiin. Lost trackingia, se aina valitti jatkuvasti. Eihän tämäkään niin huonon näköinen ole tämä, mutta kun verrataan tähän, niin onhan tämä nyt huomattavasti paremman näköinen. Toki onhan mä tätä vähän fiksannut, mutta ihan nätti kyllä tuli. Mutta juu, seuraavaksi tämän pitäisi tulostaa, eli tämä oli tämän Orca-slicerin mukaan paras asento, ja niin se varmaan onkin. Viimeksi mä tulostin tän niin kuin tämä petiä vasten. Niin siinä oli aikamoinen siivoaminen, että nyt näin varmaan menee vähän vähemmän tavaraakin hukkaan, en tiedä. Tai no en tiedä, katsotaan. Tää näyttää nyt tältä. Eli tämä käytän tämmöistä tree-supporttia. Tämä on niin kuin tree slim, jos oikein tarkka ollaan. No tämmönen näin, niin periaatteessa tämäkään tässä ei tarvitse sitä pitkään, mutta on nyt siinä tukena sitten, jos jotain käy, niin on tuotos sitten varmuuden vuoksi tukemassa. No kyllähän tämä nyt tässä pitäisi pysyä pystyssä, mutta no, se nyt näkee sitten, että pysyykö vai kaatuuko, mutta tulostaan tämän seuraavaksi ja verrataan siihen mun alkuperäiseen lokariin, että minkä verran siinä sitten on eroa. Juu, tämä sitten näköjään tuli. Joo, hyvältä näyttää. Tämä on tosiaan Creality CRGP Maxia. Tää on tää Sprite Pro Extruderi ja Sonic Pad ja sun muuta pikkupäivityksiä. Mut joo, otetaan tosta irti ja tutkitaan vähän paremmin. No niin, tässä nyt näkyy tuo meidän skannauksen ja tulostuksen lopputulos. Tässä nyt yksi pikku omaa mukaan kävi, eli tuolla mistä mun tulosti on, niin siellä vaan joku 10 astetta lämmintä, niin tämä jäähtyi liian nopeasti. Niin siihen tuli tällainen pikku ongelma. Eli se vääntyi vähän tuo. Tai tähän tuli niinku jännitys tähän palaan, niin se vähän väännätti tuota. Olisi tänne yksi tuki laittaa tänne keskelle tonne kohtaan, niin ei jos ongelmaa tullut, mutta tuo nyt ei käytännössä mitään haittaa, tommonen kauneusvirhe. Mutta juu, yllättävän hyvä. Mä voin sanoa, että tämä on niinku yllättävän lähellä niinku
niin kuin samoilla mitoilla. Siis tosi lähelle. Eli otan näistä nyt käteen. Ja verrataan. Nämä on niin kuin käytännössä identtiset. Tässä on näitä mun omia virheitä. Mitä tässä nyt onkaan, niin on käynyt vähän niin kuin nuo reijät ei mennyt ihan täysin kohilleen ja sun muuta tämmöistä pikkuheittoa. Mutta niin kuin tämä on aivan älyttömän hyvä kyllä. Siis tämä skanneri, kun vertaa siihen, kun mulla oli se Lizardi, niin mulla oli siinä se ongelma, että tämä jäi liian lyhyeksi, tämä kappale, vaikka miten monta kertaa mä skannasin. Mutta se ei jotenkin saanut sitä pituutta sitä kunnolla. Tämä korkeus oli kyllä oikein, mutta pituus oli väärä. Mutta tämä on niinku millilleen, että niinku tämä on millilleen oikein kokoinen. Et se on jännä juttu, että tässä ei ole niinku mitään heittoa tässä. Just eikä melkein. Tämä on kyllä niinku erittäin hyvä. Ja tämä paksuuskin on täysin sama kuin mä mittasin, että se oli 3 milliä, niin tein tästä joka on 3 milliä paksun. Niin. Tää on niinku siis tosi hyvin onnistui kyllä tuo skannaus. Että joo, voin kyllä niinku tätä suositella tätä Creality Ferrettiä. Tämä on kyllä melkoinen kapistus. Mitä? Tuli jo katti katsomaan. Mitä? Voi. Onko tylsää, kun Joni puhuu yksin täällä? Taitaa olla tylsää. Joo. Mutta juu, eipä tästä aina ihmeempiä, että jos mennään tämmöstä puhelimella toimivaa skanneria, niin tätä voin kyllä suositella ihan, että akkua kuluttaa melkoisesti ja on vähän hidas ainakin tuolla mun puhelimella, mutta toimii ja sai ton tehtyä aivan täysin, ei mitään ongelmaa, vaikka olikin musta. Mustien osien kanssa se on ongelmia, mutta nyt ei ollut mitään ongelmaa, että tämä on kyllä niinku ainakin omaan käyttöön erittäin hyvä tuo skanneri. Katsotaan nyt loppuun vielä tää lopputulos, eli tässä nyt on nuo kuraläpät tai lokarit. Miten nyt sanookaan, tässä on tuo alkuperäinen vasemmalla ja tää mun härpäke tässä oikealla puolella. Erittäin hyvin onnistui kyllä, pakko myöntää. Tosi hyvän näköinen. Yes. No joo, ei tällä kertaa tämä ihmeempiä. Tää maksoi noin 300 €. Tää skanneri ja mä pistän linkin descriptioniin, jos joku haluaa ostaa. Mutta voin kyllä ihan näin heti suositella, että yllättävänkin helppokäyttöinen ja muutenkin toimiva. Mitä tuli koiri katsomaan? Joo, hyvä. Hyvä poika on. Joo. Sanoiko koira nyt? Heippa! Heippa!